Asuntosi joittaminen. Morjes. Mä täytin just 23 ja 18-vuotiaana abina laitoin kaikki mun lukiolainat asuntoon. Ei ollut mitään sponsoreita tai perintöä tai yhtään mitään. Et ihan pelkän lukion opintolainalla lähdettiin liikkeelle. Ja mä olisin voinut laittaa ne rahat vaikka johonkin merkkivaatteisiin, mutta en laittanut. Inspiraatio tuli muun muassa Ostan asuntoja podcastista ja semmonen jenkki-youtubettaja kuin Graham Stephan. Ja jos jotain kirjaa miettii, niin paras varmaan on The Millionaire Real Estate Investor. Mun idea oli perustaa vielä osakeyhtiö, eli siinä oli mulla mukana veli ja serkku. Ja ne oli ja on opiskelijoita. Hyvin vaatimattomista lähtökohdista lähdettiin rakentaa tuota firmaa ja asuntosalkkuu. Meidän eka kohde oli Tampereelta. Sitten me ostettiin iso remontoitu asunto Varkauden keskustan kupeesta. Ja tärkeintä tuossa oikeastaan ollut ostaa alle markkinahinnan, että sillä saa niinku sitä vaurautta kasvatettua nopeasti. Siis vuokralaiset maksaa ajallaan, mutta meitsi sit jännittää aina kahvilassa, että hyväksyykö ne opiskelija-alennusta, että en mä mikään roisos oo. Ja niin kuin näette ympäristöstä, niin en oo Suomessa, vaan kaikki hoituu etänä. Mä asustelen nykyään ihan Espanjassa. Mutta tärkein pointti, että kuka tahansa pystyy tähän, eiks niin? Et mitä mulla tavallaan oli, ei mulla ollut rahaa tilillä silloin kun mä nostin ekan lukion opintolainaerän, että Tila nin chimpanzini bananini sa ruoka.